Mikä on Cenelin ratkaisu vielä kerran. Ja sitten on kolmas valkopaita jo liikkeellä. Ceneli piti aivan liian kauan palloa. HJK missä siinä oman mahdollisuus. Nyt mennään kahdella pallolla. Ceneli hyökkää samalla kun toinen pallo tulee peliin. Ja peli on nyt 2-1. Mikä on muuten tilanne? Nyt oli kaksi palloa pelissä. Mäkelä tekee maalin. Ja nää pelaa täällä päässä. Kahta peliä pelattiin samalla kentällä yhtä aikaa. Nyt linjantuomari pitäisi ottaa. Nämä hakalaiset pelas täällä, eli ne ei mennyt alas ollenkaan. Joo, voi sanoa, että ei ole koskaan ennen ollut niin vaikeaa selostaa, kun oli kaksi palloa pelissä. No ei. Nyt on muuten mielenkiintoinen. Nyt linjamies, mitä tekee? Tässä näkyy. Kaksi palloa pelataan. Toinen pallo on täällä ja toinen on Hakan maalissa. Joo, aivan väärästä paikasta muuten heitto tapahtui. Tää oli täysin. Tähän tuomari pitäisi puuttua. Tää ei ole ihan... Nyt on Mikko Lehtola kovan ratkaisun edessä. Minkä ratkaisun hän tekee? Näyttää, että pallo viedään kesken. Tää on väärä ratkaisu. Tää on täysin ja Malisen reaktio on kyllä ymmärretty. Hei, tää on täysin väärä ratkaisu. Kyllä. Ehdottomasti jos pitänyt hylätä maaliin. Jos nähdään vielä jostain meidän hidastuksestamme se, mistä pallo meni yli sivurajan, niin se kertoo kyllä kaiken. Ja täällä joku joukkue pelaa ylhäällä, joku pelaa alhaalla. Ja se on niin täysin mahdoton tilanne. Täysin... Ja täällä mennään kentälle. Ja Hakanpää itse heittää vielä pallon peliin. Eli se ei ollut Hakalainen, vaan Hakanpää heitti pallon sisään. 58 minuuttia. Ei ihan oikein Malinen reagoi tuo kentän reunalla nyt. Ihan oikein Nyt on tuomari kyllä. Nyt on tuomarilla kyllä. Nyt on kova ehtoo tulossa. Juuri Erit sanoo tuomarityössä. Juuri Erit JP sanoo tuomarityössä.